No morjesta. Siinä on mun ottipelejä toutaimelle. Tänään kun tuli ne 3 toutainta ja 1 tärppi, niin tällä tuli 2 toutainta ja 1 tärppi. Berkeley Blade 4,4 senttiä 7 grammanen. Ja just tää Fire Tiger väri, mikä ei ole toiminut aikaisemmin, mutta nyt tänään sillä tuli sitten. Ja sitten se noin 70 nappasi tähän Patriot Rattleen 5 senttiseen 11 grammaseen väriin. Koukku vähän oikeeni, mutta kala pysyy kumminkin kiinni haaviin asti. No sit aikaisemmin on tullut tällä Berkeleyn Bladeillä, tällä värillä. Ja sitten on sininen, mikä mulla oli, mutta se on järven pohjassa, kun lukko petti ja se on nyt siellä. Ja sitten tässä on vielä tää sinihopea oranssi Patriotin Rattley, millä on kanssa aikaisemmin tullut. 1 on vissiin tullut tälle joo. Nämä on helppoheittoisia ja edullisia. Maksaa nyt 5 kappale. Hyvin tuntuu kelpaavan toutaimelle. Ja se kun vesi lämpenee vähän vielä lisää tosta, niin melko varmaan kelpaa myös ahvenelle. Ainakin viime kesänä on saanut noilla Patriotin, kun tää oli tämmönen blade. Niin kun näkee, siinä on hauki iskenyt, kun on maalikin lähtenyt hyvin, mutta katsotaan tossa, kun vesi vähän lämpenee ja ahven rupeaa enemmän aktivoitumaan, niin meikö niihin pure. Palataan asiaan.